nimi on Laura ja toimin yrittäjänä ravintolaväylässä. Ravintolaväylä sijaitsee vilkkaasti liikennöidyn valtatie 21 varressa Ylitorniolla. Ravintolaväylän tarjontaan kuuluu lounaspalvelut, pitopalvelu ja alakartta, ja sitten me järjestetään täällä myös yksityistilaisuuksia. Ravintolaväylän herkuista nauttivat paikalliset asiakkaat rajan molemmin puolin sekä turistit iästä riippumatta. Ruokalistakin on suunniteltu sillä tavalla, että siinä olisi vähän jokaiselle jotain. Ajatus ravintolaväylästä ja yrittäjyydestä tuli mulle jo aika nopeasti kouluaikana. 2018 minä kirjoitin minun yrityssuunnitelman ollessani äitiyslomalla kaksosista. Ja vuoden päästä siitä ravintolaväylä avasi ovensa Ylitorniolla. Ja noin 4 kuukautta sen jälkeen iski korona ja ravintolarajoitukset. Meidän täytyy muuttaa toimintaa tietenkin niin näiden kaikkien ohjeiden mukaiseksi. Ja oli onni, että uskalsin ottaa riskejä, koska niissä onnistuttiin. Kehittämisideoihin otan aina minun työntekijät matkaan. Ja siitä on yleensä aina poikinut pikkusen isompi ja parempi juttu. Me ollaan hyvin semmoinen avoin työyhteisö täällä. Kaikki tullaan kuulluksi ja kaikilla on oma näkemys ja kokemus erilaisista asioista, niin niitä on niinku todella hyvä hyödyntää. Työn ja vapaa-ajan erottaminen on ollut minusta ehkä kaikista haastavinta koko yrittäjyydessä. Joskus mulle joku viisas sanoi, että ei ole lyhyen matkan juoksu tämä niinku ollenkaan. Ja yrittäjäpalkinto tuli todellakin suurena yllätyksenä ja minusta tuntuu kauhean mukavalta se juuri siksi saada. Meitä on huomattu, me ollaan vähän syrjässä, mutta ei me sitten ehkä kuitenkaan olla oltukaan.